No niin, tästä jos lähdetään purkamaan täältä takapäin, niin tämä jalkapuolihan, niin oikea jalka käytännössä voi olla ladassa ihan tonne niin ulos kuin saattu. Voi olla tuolla tai sitten tämä polvi on voitu vetää jopa ihan tänne. Näin, mutta Jaakko pitää sitä täällä niin kuin itsekin pidin joskus sen takia, että mulla tuli tuolta toi polven sisäsyrjä tuli kipeäksi, jos mä pidin sitä tuolla suorana. Ja toi tuntui semmoiselta lepposalta asennolta. Niin. Ja täältä kun tullaan vasen jalka, kylki ja vasen käsi muodostaa semmoisen suht suoran linjan. Hartiat taas rentona. Tässä on pikkusen kulmaeroja. Suomalaisilla aika yleinen on tämä, että tässä on tämä vasen hartia edelläpäin kuin oikea. Sitten tuolla maailmalla on paljon sellaisia, että ne ampuu melkein niin kuin suorasta asennosta kohti ampumalinjaa. Tässä on tämmöinen selkeä mutka. Mutta sillä ei ole sellaista väliä, kun tää tiukasti tää pyssyn perä tulee tänne, aseen perä tulee tänne olkapäähän ja ottaa rekylin sieltä vastaan. Ja taas jaloilla tähdätään, jos ase ei osoita sivusuunnassa kohdetauluja, niin silloin jaloilla käännetään asentoa. Tää paketti tässä pysyy aina samana. Tää käsi, ranne, sormi rentona täältä. Tiukasti tää väli, mutta kuitenkin ei tehdä mitään isoja mutkia tähän ranteeseen, niin silloin homma toimii rennosti. No siinä näkee, että siinä on semmonen klassinen rento ampuma-asento makuulta, että siinä on niinku 2 kolmioa peräkkäin, kyynärvarret aika samassa asennossa ja siinä on hyvä olla. Siinä pystyy ampumaan vaikka kuinka kauan, ei kiristä mistään ja on niinku rakennettu asia viimeisen päälle. Yksi lähtökohta niinku kaikissa näissä asennoissa on se ja ammunnassa, että jaloilla tähdätään. Että kun me otetaan hyvä asento, se tuntuu hyvälle, nähdään, pysyy ja sitten katsotaan tähtäimistä, se onkin sivussa. Ja sitä ei käännetä koskaan hartioista eikä selästä, vaan sitten liikutetaan jalkoja sivusuunnassa, että se osuttaa sinne tauluun. Ja sitten jos se on pystysuunnassa näin, niin sitten peräkappaletta säätämällä säädetään sitä näin tai hihnaa makulta polvelta. Mutta sitten jos se on niin kuin saatu aika lähelle optimia, niin sen jälkeen niin kuin täältä mekaanisesti, että ei nosteta hartioita makulta eikä polvelta eikä pystystäkään, eikä paineta eikä käännetä eikä työnnetä, vaan ollaan rennossa tasapainoisessa asennossa ja aina jalat siirtää sitä sivusuunnassa sitä asentoa. Niin silloin niin kun pysytään siinä, kun sen asennon voi opetella periaatteessa vaikka kotona, niin sitten ampumaradalle tullessa niitä pieniä hienosäätöjä, niitä pitää tehdä sitten näillä säädöillä.